30 sekuntia, 30 sekuntia. Hyvät naiset ja herrat, pojat ja tytöt, koko juhannus on ravattu ja tähän on tultu Nordic King finaali vuosimallia 2017 vuoroa. Lähtöauto starttaa. Ryhmä jo kylmäveriset asioihman mukaisena mukana. Elias Intomieli, Hannu Hietanen, Kostello, Risto Tupamäki, Välky Tuisku, Antti Tupamäki, Välähdys, Korjus, Metkotus, Juhamatti Paavola, Lumihessu, Veljerkki Paavola, Finsku Chef, Gulblik, Finsku Fokus, Fors, Viksen, Porokka, Rapinaatus Teivainen, Suivikas Rautiainen ja Nopsan vauhti Olli Koivunen. 100 metriä ja mennään! Lähtö hyväksytään. Epätasainen alkurynnistys. Laukkaa keulaa tavoitellut kolme Välkyn Tuisku. Laukkaa 10 Rapinaatos ja keulaan 4 Välähdys. Lähinnä tulee 7 Finsku Chefen. Se tulee toista rataa. Johtavan perään 6 Lumihessu. Kolmen kärjistä hieman rakoa. Seuraavana toista rataa 5 Metkotos. Jonka perässä 2 Kostelo. Kolmatta kiertä on peruttaa numero 11 Suivikas. Kostelon kantaa neljänteen uloskohan numero 1 Elias Intomieli. Sisarataan hännillä 12 Nopsan vauhti. 8 Finsku Fokus. Hieman rakoa 9 Viksen ja lukanut 3 Välkyn Tuisku, kun etu suoraan Nordic King finaalissa 10 Rapinaatos on jäänyt ratkaisevasti Välähdyksen ja Ville Korjuksen tahtiin avaus. Toiseen ulos. Näin toista rataa kolmantena 1 Elias Intomieli ja kärjessä Välähdys numero 4, rinnalla Metkutus numero 5, sen takana 2 Kostello ja numero 6 Lumihessu seuraa johtavaa perässään 7 Finsku Chefen. Toisella jätättää numero 1 Elias Intomieli. Vauhti on kovaa, monella muullakin vaikeuksia. Kärkiviisikko tekee jälkijoukkoihin rakoa. Kahden kerroksen väkeä Nordic King finaalissa 2017. 50 000 euron ottaja selvillä runsaan 600 metrin kuluttua ja keulapaikalla vetää 4 Välähdys kierros täyteen ajassa 20,0. Laukalla 1 Elias Intomieli ja kolmannelle jälleen numero 2 Kostello. Kolmas rata kutsuu Kostelloa jälleen, kun johtopaikalla numero 4 Välähdys. 5 Metkutus taistelee toisella, kierrättää edelleen kolmannella numero 2 Kostello. Ja tämä kova kolmen kärki karkaa muilta. Neljäntenä seuraa numero 6 Lumihessu, viidentenä 7 Finsku Chefen, mutta kohti maali suoraa. Ja numero 4 Välähdys johtopaikalla 5 Metkutus ei saa otetta. Kolmatta rataa paahtaa numero 2 Kostello. Titaanien taisto. Kumpi on Pohjoismaiden kuningas? Onko se Välähdys vai onko se Kostello? Metkutus on kolmantena. Välähdys johtaa. Kostello tulee lähituntumaan. Välähdys vastaa ja Välähdys voittaa. Pohjoismaiden kuningas Nordic King. Viimeiset 500 metriä 20,0.